vasen helppo 110. Vähän oikein pysy, vasen helppo 140. Vasen eri plus pysy lopuun. Oikein eri pitkä yli 100. Nyppy jatkuu vasen eri miinus, iso sumppu. Nyppy oikea laita 8. Huomio vasen nopee. Huomio vasen nopee 4. Oikee K. Vasen helppo sisältä 7. Ja nyppy vähän oikeelle 7. Oikee helppo tarkka. Vasen helppo jatkuu pitkänä yli pihan. Ja huomio pikkunyppy 5. Varo oikee K pysy. Lyhyt vasen eri 200. Nyppy vasen eri plus jatkuu pitkänä yli risteyksen 5. Pitkä nyppy, oikein helppo pitkä 150. Vasen eri pitkä 200. Hämää oikein eri miinus 160. Varo nyppy 2 oikein hidas, 8 suoraksi. Vasen K sillalle, oikee K, 120. Nyppy vähän vasen 5, vasen K, 3. Oikee helppo, 150. Oikee nopee pitkä, 5. Nyppy vasen K, 100. Pikku nyppy 7, oikee eri plus, lopussa suoraan yli 7. Lyhyt oikee eri. Nyppy 6. Nyppy täys 130 alas. Ja 170. Nyppy 120. Varo lyhyt oikee nopee. Jatkuu vasen nopee. 6. Pikku nyppy 100. Nyppy vasen eri plus 100. Varo risteys vasen hidas 130. Lyhyt oikee eri miinus. Pikku nyppy 120. Pikku nyppy oikee helppo 7. Pikku nyppy 7. Nyppy 5 oikee eri miinus pitkä. Nyppy 5 oikee eri miinus pitkä. 150 alas. 130. Nyppy 120 lyhyt oikee eri. 4. Nyppy vasen eri 4. Lyhyt oikee eri plus iso sumppu. Lyhyt oikee eri plus iso sumppu. Nyppy ollenkaan 107 huomio lyhyt vasen K. Ja nyppy 120. Vasen helppo lopussa kapee. Vähän oikee 6. Varo nyppy 2 oikee nopee pitkä. Pysy. 2 tarkasti vasen nopee kapee. 2 oikee nopee älä. 2. Vasen K pitkä, jatkuu vasen nopee. Oikee nopee 2. Oikee nopee 3. Nyppy 7, vasen nopee 8. Lyhyt oikee eri miinus, jatkuu vasen eri pitkä 7. Oikee eri 8. Lyhyt vasen eri plus 100. Huomio, vasen nopee pitkä kirraa, 2. Oikee nopee mene, 8. Vähän oikee 7. Lyhyt vasen eri 4. Oikee K, pitkä kirraa ylhäällä, 2. Vasen hidas. Vasen hidas, 8. Huomio, risteys oikee nopee jouheen, 4. Vasen eri yli, 7. Nyt oikealta vasen eri miinus, pitkä aukee eri, 5. Varo vasen nopee. Oikee hidas.
Vähän vasen. Oikein K pysy. Vaseri miinus 4. Vaseri plus pitkä lopussa yli. 8. Nyt vähän oikealle 7, varo risteys oikein taka. Nyt vasemmalta vähän oikein täys, 140. Vaseri miinus yli, 5. Nyt 5, vasen nopee sisältä. 3. Oikein nopee pysy, iso sumppu, 4. Oikein K. 3. Oikein eri plus pitkä. 7. Vaseri miinus alussa yli. Jatkuu pitkänä. 3. Huomio oikein nopee. 8. Nyppy oikein eri miinus. Pikkunyppy 5. Vasen. Pikkunyppy 5. Vasen K mene. Lopussa yli. 6. Vasen täys miinus pitkä. Lopussa nyppy. Jatkuu vasen eri pitkä kirraa lopussa. 5. Varo risteys. Hämää. Vasen hidas. Jouhee. Tosi kapee. 2. Vasen hidas. 7. Oikein helppo. 110. Oikein eri miinus. Nyppy 2. Oikein K. 4. Nyppy jatkuu vasen K. 6. Hyppy vasen K, 6. Vasen eri plus sisältä, 7. Lyhyt oikee eri, vasen eri plus, 7. Varo risteys oikee hidas, 5. Vaset helppo. Hyppy oikee helppo, 100. Vähän vasen 8, huomio. Oikein nopee. 6. Oikein nopee pysy. Vasen nopee pitkä aukee ja kirraa lopussa. 4. Oikein nopee. 5. Vasen K. 4. Nyppy 6. Risteys oikein K jouhee. 3. Nyppy vähän vasemmalle 5. Oikee K kirraa nopeeks, pikku tie alkaa. Vasen nopee, pitkä. Ja varo oikee hidas aukee. 2. Vasen K. 3. Vasen nopee, 5. Lyhyt vasen K. Oikee K. 4. Huomio vähän oikee 2. Vasen hidas. Jatkuu oikee hidas. Ja varo vasen tosi hidas. Oikein hidas, varo vasen tosi hidas. Ja nyppy 3. Lyhyt vasen nopee. 2. Oikein hidas. Vasen hidas. Oikein nopee. Vasen hidas. Oikein nopee lopussa yli. 3. Nyppy oikein. K. 140. Oikee hidas, jatkuu oikee hidas. Siis tuolla vaan, joo. Joo, oikee hidas, jatkuu oikee hidas. Vasen hidas. Oikee vasen hidas. Vähän oikee 3. Vasen nopee. Oikee nopee, iso sumppu. Vasen nopee. Ja nyt 4, hämää riste, vasen hidas. Oikeeri miinus pitkä. Vasen nopee. Jatkuu vasen hidas. 2. Oikee hidas. Vasen nopee. Oikee nopee. Vasen hidas. Vähän sumppu. Oikee K pitkä. Jatkuu levikkelä. Oikee nopee. 4. Vasen hidas. Oikee nopee. Vasen nopee, 120. Vähän vasen talolla, vähän oikein ja vasen hidas. Oikein tosi hidas yli. 7 suoraksi. Vasen nopee.
Vähän oikee, vasen nopee. Nyppy oikee K. Nyppy 8. Lyhyt oikee K. 6. Pikkunyppy vasen nopee. Oikee nopee. 5. Oikee nopee. Jatkuu vaseeri pitkä. 8. Pikkunyppy vasen nopee. Pitkä. Varo kirraa hitaaksi. Jatkuu oikee hidas. 4. Vasen nopee, pitkä. Ja nyppy 3 risteys oikee taka, kapee. Nyppy 3 risteys oikee taka, kapee. 4. Vasen tosi hidas. 8. Oikee nopee, varo kirraa hitaaksi, pitkä. 5. Oikee nopee yli. 110 suoraksi. Ennakkomerkki. Pikkunyppy 6. Oikee taka. 5. Nyppy oikealta 5. Vasen K. Pitkä. 3. Vasen nopee sisältä. Pitkä yli. Varo iso sumppu. 5. Nyppy vähän vasemmalle 3. Vasen nopee. Pitkä. 4. Oikee hidas, hevosen kenkä. 4. Vasen hidas. 6. Oikee hidas, pitkä. Ja lopussa nyppy oikealta vähän vasen 4. Vasen hidas, pitkä. 7. Oikee nopee, pitkä aukee. Ja nyppy 2, vasen hidas. Nyppy 2, vasen hidas. Oikee K. 2. Vasen nopee, kapee. Lyhyt oikee nopee. 7. Vähän vasen jatkuu. Oikee tosi hidas, pitkä. 3. Vasen hidas, 6. Nyppy täys 150. Lyhyt oikee helppo 120. Vasen helppo 180. Ennakkomerkki 100 risteys, vasen nopee. 5. Vasen helppo 7 ylös. Nyppy vasen helppo tarkka. Jatkuu. Pikku nyppy oikee eri plus iso sumppu. Jatkuu lyhyt oikee helppo 5. Vasen eri pysy. Oikee eri miinus sisältä yli. 6. Vasen helppo sisältä. Oikee täys pitkä alas. 130. Oikee täys minus pysy. 210. Vasen helppo. 6. Nypyltä oikein helppo tarkka. 100. Varo. Vasen nopee pitkä mene. 150. Pikku nyppy 240. Notko 5. Vasen helppo tarkka pysy. 5. Oikein helppo sisältä lopussa. Suoraan yli. 150. Nyppy täys. Oikee täys 130. Lyhyt vasen täys. Ennakkomerkki 7. Vähän oikee. Jatkuu risteys vasen nopee jouheen. Jatkuu vasen eri pitkä. 5. Oikee eri plus pysyy. 4 ylös. Vasen helppo sisältä, 110 ylös. Nyppy oikealta vähän oikee, maali 300. Es. Miten me tultiin tuosta? Mielestäni se tuli silleen ehjästi, sillä oli ollut muillakin vähän tilanteita kyllä. Joo.